Joo, korpetessa on starttausongelmia. Myös siellä viikko on nyt ajeltu, kun tuossa noita polttopuuhommia ollut, mutta nyt täytyisi ruveta tutkia, mikä siellä on. Startatessa se saattaa tuntua vähän vaikealta, että meinaa pyöriä ja sitten jos lähteekin käyntiin, niin jää toi pentiksi päälle. Kokeillaan nyt vielä kerran. Pyöritti kyllä nyt ihan nätisti, mutta välillä on ollut semmoinen, että tuntuu niin puhti loppuisi kesken, että se vähän kieli siitä, että hiilet on loppumassa siellä, mutta sitten toi pentiksi, että se jää tonne hammaskehälle pyörimään. Täytyy ne ottaa irti ja olen laittanut jo kyselyn, että mitä mahtaisi maksaa. Koko starttimoottori tai sitten korjausosat siihen. Tai toi akku ensin irti. Noin. Pane ensin toi virtajohto irti. Tämä starttimoottorikin on kyllä semmoinen, että tätä ei kyllä mitään muuta kautta saa pois kuin tätä A-kautta. Herätinjohtokin on niin kuin jäänyt mutterilla kiinni. Täytyy oikein valoa, ei oikein näe nyt mitä siellä on.
No onpa se nyt. Ja sittenkin hakee lyhyt. Lyhyt hylsy. No, siinä on herätin johto irti. No niin, sitten pitäisi vielä tää. Miten moottori on kiinni tälle hassusti, ei perinteisesti näin päin, vaan täältä alhaalta päin kahdella pultilla. Erikoinen. Kunkahan tuota mahtaa tulla alas? Mahtuuko se tuosta välistä? Mahtavasti. Nyt aina käydään ihan itsellään tikku. Noin.
mennään sitten ensin vähän pestä sitä ja katsotaan sitten. Noin. Mulla on tuossa nyt toi starttimoottori penkissä kiinni ja toi starttiapuvehje virtalähteenä, niin katsotaan mitä se tekee. No joka kerta toimii kyllä ihan nätisti. Meni merkilliseksi taas tääkin homma. Otin tuon starttimoottori, tai siis laitoin sen vielä kerran takaisin ja kerran se lähti käyntiin. Sitten se taas vaan naksahtelee ja otin uudestaan nyt sen irti. Ja hiilet mä tarkastin, ne oli hyvät, niissä ei ollut mitään, mutta täällä tää solenoidin kärjet on nyt ihan, niin kuin sanotaan, puolet hävinnyt. Ja tuossa on toinen. Se on, tämänkin pystyisi entraamaan, että saisi sen kuntoon, mutta täytyy nyt odotella ensi viikkoa, että mä saan, on nyt jo lauantai, niin saisi, että mitä maksaa uusi startti ja mitä maksaa sitten nämä kärjet, jos niitä löytyisi. Mieluummin vaihtaisin koko startin uuteen. Toi starttimoottorin hiilet oli kyllä kuin uudet. Et siinä se syy, että minkä takia solenoidin se, tai pentiksin sen lyö päälle, mutta samalla kun sen pitäisi sitten yhdistää virta tuonne starttimoottorille, niin noi kärjet ei sitten enää ota kiinni. Sattumanvaraisesti. Joo. Ei siinä mitään. Täytyy odotella ensi viikkoa ja katsotaan mitä siihen on saatavilla. Jatkoi tähän, mutta ei siinä sen ihmeempää. Tää on joskus silloin tällöin vähän. Jo viime vuonnakin teki sitä, että lähti veivaamaan vähän vaivalloisesti. Sitten taas piristyi ja oli merkkejä jo siitä, että nuo kärjet on. Nämä vaan ei yhdistä. Sitä tippui prikka tuolta. No, siinä on toinen kärki. Joo, käytiin tuossa Finmeteltä hakemassa uudet kärjet tänne solenoidille. Ja onhan tuossa nyt. No niin.
sitten. Katsotaan nyt sitten. Vaihdan ne sinne, että miten käy. Tuossa on toinen. Jos rupes toimimaan. En tiedä, olisiko tääkin pitänyt. On tääkin kulunut jonkun verran. No. Jos tää nyt vaikka kesä. Loppukesän sitten toimisi. Eihän tuossa jotain joka ottakaa varsinaisesti ole enää kun. Nyt mennään heinäkuuta ja loppupuolta, niin elokuu, syyskuu, ehkä sitten pistän jo liikennekäytöstä pois. Olen tuolla nyt saanutkin ajella ja paljon. Tässä on nyt reilu kuukausi ajoaikaa vielä. Niin. Tai miten ilmat sattuu, tämä on vesisatella viitti. Plymouthillakin on saatu ajella paljon. Plymouthilla muuten käytiin hakemassakin nämä osat jo. Ei ollut kalliit, 20. No, kilohinta on ollut lopuksi aika paljon sitten. Niin ajatellaan. Toivottavasti nyt sitten toimii. Startin helat, noin hiilet oli kyllä ihan hypättä, ei niitä tarvinnut. Oli ihan turhaa vaihtaakaan. En tiedä kuinka tarkasti tää sitten on mitutettu, että toi solenoidin liikerata, että se lyö niinku sitten varmaan pohjaa vaan toi solenoidi eikä yhdistä, kun toi vähän kuluu. Tää saa ton mitattua. Joo, mä rupean laittelemaan tänne paikalle. Joo, se on siellä paikallaan ja vaikuttaa siltä, että ja nyt vielä pari starttajia on tehnyt. Sillä sitten taas ajokuntoinen. Tuossa tulikin viikko vierähti ilman, että pääsi korvitella ajelemaan, mutta tuossa on kyllä ollut paljon muuta tekemistäkin. Plymouthilla on sitten ajeltu ja polttopuita tehty, mutta nyt pääsee tälläkin taas kuukauden pari. Eli ei tule sitten taas jotain uutta vikaa, mutta tämmösiä nämä harrastepelit on, mutta niin on ne käyttäautokki. Joo. Seuraava remppa on, tää oli silläkin, nyt oli syytä saada se pois, saada pois montulta, kun Linda Cruisingin Honda pitää katsastaa ja siinä on muutoskatsastus ja siinä vaihtuvat madallussarjan tuohon ja sieltä on nyt sitten vielä jarruletku pitää vaihtaa ja katsastukseen sitten käydä näyttämässä, onko siinä jotain sanomista. Joo, mulla on nyt jo kavaimia, mä saan sitä montulle, mutta letkukin on tilattu, että se tulee vasta huomenna, niin mut. Täytyy käydä pienellä koeajolla ja katsoa. Eturenkaat on nyt vuoden ollut, eikä tässä näe mitään ihmeellistä. Joo, käynpä koeajolla.